No niin. Tervetuloa tänne Suomen Jorma-puolueen hätäkokoukseen. Kokousta johtaa allekirjoittanut Jorma, muistiinpanot tekee Jorma ja pöytäkirjan tarkastaa, kuka se olikaan. Kyllä, Jorma! Hätäkokouksen aiheena on meidän puolueemme tulevaisuus, jos sinä Jorma aloitat. Kiitos Jorma. Tilanne on kriittinen. Vauvoja ei enää nimetä Jormiksi. Jos kehitys jatkuu tällaisena, Jorma-nimi kuolee sukupuuttoon. Ai. Kiitos Jorma. Onko kenelläkään mitään ehdotuksia? No. Jorma. Niin, minä olen... Niin, ei tarvitse seisoa, Jorma. Niin, minä olen miettinyt, että meidän pitäisi palkata joku tämmöinen tubettaja. Jorma-niminen tubettaja. Saataisiin nuorta verta mukaan. Minulla on radikaali ehdotus. Nämä epätoivoiset ajat vaativat sen, että jokainen kivi käännetään. Jorma-puolueen jäsenkriteerit ovat aivan liian jäykät. Siksi ehdotan, että sallimme puolueeseen tulevan myös Jarmoja. Ja ennen kuin tuomitsette ehdotukseni tueksi, olen kutsunut tänne hänet. Saanko esitellä Jarmo? Mitä? Mitä? Soluttautuja! Miten hän on edes päässyt tänne? Sinun piti, Jorma, seistä kovana ovea vasten. No antakaa nyt, kun minä selitän tämän asian. Jarmo ei ole Jorma. Niin onhan se nyt ihan fyysinenkin tosiasia. Mitä meidän puolueen käy, jos sallimme kaiken maailman Jarmojen liittyä tänne? Niin, ihminen voi mennä kohta varmaan koiran kanssa naimisiin. No niin, minä tiedän, että tämä aihe saa meidät Jormat aivan sekaisin, mutta annetaan miehen puhua loppuun asti. Ole hyvä. Kiitos, Jorma. Kun Jarmo tässä on kertonut minulle syyn meidän puolueemme huonoon menestykseen. Mikä tämä syy on? No, se on tämä Jorman nimen nolo kaksoismerkitys. Mikä kaksoismerkitys? No se, että Jorma tarkoittaa myös... Niin sinä tarkoitat sitä, no just sitä, että Jorma-sana juontaa juurensa Raamatun Jeremiasta. Niin, joka taas on hepreaa ja tarkoittaa Jumala kohottaa. Sitähän sinä varmaan... Ei, vaan että Jorma tarkoittaa... Mitä? No herra Jumala! No se tarkoittaa... Pippeliä. Pippeliä. Törkeä kielenkäyttö! Ole hiljaa! Siis tuohon on sama kuin sanoisi, että Jaana tarkoittaa naisen... Pimppiä! Jarmo, mitä sä tommosia puhut? Mä sä nyt minulle huuta, kun Jarmohan tämän tässä minulle kertoi. En minä ole mitään tuollaista sanonut. Jarmo, me sovittiin. Minä ehdotan nyt, että annetaan Jormalle potkut törkeän kielenkäytön takia. Kannatetaan! Ulos vaan! Mitä? Jarmohan tästä pitäisi heittää ulos! Minä olen pelkkä viaton pikku Jarmo, joka haluaa olla Jorma. Kyllä tämä on nyt selvä peli. Jorma, ulos täältä! Minä luulin, että me Jormat seisoisimme tässä yhdessä. Jorma! Ota sun kassit mukaan. Näyttelijät, seis. Tämä on yllätystehtävä. Roope, tule saman tien sketsilavalle. Sinua odotetaan. Missä olet? Istu alas. Roopea kaivataan sketsilavalle. Tervetuloa, Roope. Istuhan siihen alas. Homman nimi on se, että mä kysyin meidän rakkaalta ohjaajalta, että voisinko mä järjestää sulle jonkinlaisen yllätyksen. Oletko sä katsonut tai nähnyt tämän viikon aikana tätä sketsiä kuinka monta kertaa? Mä näin sen äsken, kun mä olin tossa. No niin, loistavaa. Sä pääset näyttelemään tässä. Sä näyttelet mun puheenjohtaja Jorman roolin. Kyllä. Ja kaikki näyttelijät, te näyttelette ihan rauhassa alusta loppuun asti. Ja mä annan välillä teille uusia tyylilajeja. Onko Jorma, meidän yksi Jorma täällä? Ootteko valmiit? Onks mun repat jossain? Onks tässä? Yrittäkää parhaanne. Olkaa hyvät. Jumala. Avaapas. Tervetuloa Suomen Jorma-puolueen hätäkokoukseen. Kokousta johtaa allekirjoittanut Jorma. Muistiinpano tekee Jorma. Ja sitten pöytäkirja tarkistaa Jorma. Näin. Kokouksen asialistalla on puolueen tulevaisuus, joka näyttää erittäin huonolta, sillä Jorma-nimi on huono nimi ihmisten mielestä jostain syystä, mikä selvitetään nyt. Elikkä tilannehan on kriittinen, koska vauvoja ei nimetä Jormiksi. Aivan! Mikä homma? Jorma kuolee! Saanko mä jatkaa tätä nähdä tämän kohtauksen sille, että jatkatte viron kielellä? Olkaa hyvät!
Den om saker Jorma här inte blivit done fallen skarpt. Nej, men se Jorma katoamiseen. Kuli. Jalkratas! Asetu mun Jormalle! Kiitos, seis! Jatkakaa tätä kohtausta, mutta sillä tavalla, että kaikki on Jorma-uotisia. Joo! Aivan ihana! Siis mä haluan sanoa Suomen kansalle. Tubettaja tänne! Tubettaja! Kuule! Toi tubettaja-idea ei ole huono. Rakkaat kollegani, viekää tämä kohtaus loppuun, niin kuin olisitte nykytanssiteoksessa. Olkaa hyvät! Jorma, seiso kovana ovea vasten, Jorma! Jorma, sinä saat potkut! Oh, et voi potkaista minua pois, koska minulla on isommat kasvut kuin sinulla. Ota tuon rakkaan näyttelijät. Roope, hienosti suoriudut. Annetaan aplodit vielä näyttelijöille. Huonna meidät seuraa.